Kuusamon ampujien jäseneksi pääset täyttämällä liittymiskaavakkeen Kuusamon ampujien kotisivulla osoitteessa qua.kotisivukone.com. Jäseneksi liittymällä saat edullisemmat ratamaksut. Lisäksi liittymällä saat jäsenyyden Suomen ampumaurheiluliittoon sekä Suomen metsästäjäliittoon, joihin kuulumalla saat kotisi urheiluampujalehden sekä jahtilehden. Seuran jäsenenä pystyt osallistumaan kilpailuihin niin piiritasolla kuin kansallisella tasolla aina Suomen mestaruuskilpailuihin asti, ja onpa seuran jäseniä osallistunut jopa olympiakilpailuihin. Seuran liittymismaksu on 50 € ja jäsenmaksu vuonna 2023 on 45 €.